Vihollinen lyödään 2 vaiheessa. Eristetään Vellivaaran maastossa oleva vihollisen 176 divisioona ja tuhotaan se divisioona siinä. Raakman! Hän on rokajärjellä ja saisi pysyä siellä. Miten? Kuka muutti tiedot? Kuka inastali? Entä tiedustelu? Miina, menin kovasti tykkään sinusta. Ja sieltiin komme. Jos mentäisiin kävelylle tuonne Ilomätsijärven rantaan. Totta. Jos Natara pehmentyä tämän sodan pyörä. Eikä sitä kukaan tiedä tarkalleen, missä me ollaan. Oliko mukava maata? Täällä on ruumis. Juoksennan! Kutittaa perssilmää niin pirusti. Mä en ollut rivun paperia piti sammalen pyyhkiä. Sinne vaan Sekka tyrkittää ruumiita vähän sivumalla, että ite mahustaa. Ja mieleen aina tuo ihanallekin mennä taikaa. Tunna jo noć, toga pulisni sad posnebi. Toliko vete budit pomoda, už na cođu zajedno. Eikö Eversti tunne komentosuhteita? Mä kävin!